Mahtavaa! Hyvä! Ella, tule. Istu. Pitääkö sitä niinku koko ajan painaa? Ei, kun Joo. vaan kerran painat, niin siihen tulee se Joo. punainen. Ja sit se sammuu siitä samasta. Kepi! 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 Jee! Hyvä tyttö! Hieno likka! Hyvä! Istu. Istu. Paikka. Kepi! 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 Hieno tyttö! Siis vitsi! Siis meni ihan tosi hyvin. Se oli vauhtia jo. Kyllä. Ella. Hei, tuu. Istu. Paikka. Kepi. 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 Hieno. Hyvä. Joo, kyllä sä nää opit. Ella. Ella, tule. Istu. Istu. Paikka. Kepi. Oha, oli vähän huonosti. Istu. Paikka. Kepi. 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 Taitavaa. Hyvä tyttö. Hieno. Tule. Joo, sun kannattaa vaan noita vaatteet. Hieno likka oli. Hyvä. Hieno. Tosi hyvä. Olet. Vieläkö se meitä kuvaa? Mistä tässä on? Osaan varmaan jo päätetä, koska